Hyvää pitkä perjantaita sinulle. Tervetuloa Härmälän kirkkoon lauluja Ristin tiestä tilaisuuteen. Ja samalla myös hieman erilaiseen musiikkia taivaan täydeltä iltaa. Teille on jaettu sinne nyt näitä laulumonisteita. Osa lauluista tulee tänään yhteislauluina, mutta suurin osa on, niin kuin isällä oli tapana tuolla Lielahden kirkossa, niin hänen esittämiään tällä kertaa hän ei niitä esitä, vaan minä laulan. Ja voit hiljentyä täällä tämän Härmälän kirkon aika rujonkin ristin edessä pohtimaan sitä, mitä Jeesukselle silloin pitkäperjantaina tapahtui ja minkä keskellä hän eli. Mitä hän joutui käymään läpi sinun edestäsi, jotta sinäkin saisit olla vapaa. Aloitetaan kuitenkin tämä, ennen kuin mennään sinne ristin juurelle, niin laulusta Silmäni aukaise Jumalani, ja se on virsi. Eikö se ole siinä monisteessa? Silmäni aukaise Jumalani, kaikki muu turha on rinnallasi. Aamulla noustessa vierelle jää, liekkisi loistaa, kun yö hämärtää. Viisauden lähde vie viisauteen, tietäni ohjaa kun matkaani teen. Luottaa voin isäni rakkauteen, kätkeydyn suojasi turvalliseen. Yksin en pystyisi taistelemaan, voiman ja viisauden sinulta saan. Heikkouden auttaja, voittamaton, ainoa toivoni sinussa on. Valta ja suosio jää päälle maan, perinnön taivaassa sinulta saan. Aarteeni kalle nyt luonasi on, lahjoitat rauhan ja tuot sovinnon. Oi kirkkain aurinko, ihmeellinen, valaista täällä jo voit sydämen. Silmäni aukaise, osoitan tien, luoksesi taivaaseen perille vie. Jatketaan yhdessä virsi 78. Vieraalla maalla kaukana on puukivinen. Sen polon kerran isketti puuristin muotoinen. En rakas Jeesus
siksi aina sinua, oi Jeesus rakastan. Golgatalle saavuin synteineni, sinne painoi tyhjyys maailmaan. Rauhatonna kuljin taakkoineni, kunnes kuulin tiestä Golgataa. Golgatalla kuului ääni hellä, siellä lempeän katseen kohtasin. Siellä ainut turva ihmisellä, sinne itkien mä uskalsin. Siellä nähdä sain sun rakkautesi, kipujen ja kärsimysten mies. Armovirta puhtaaksi mun pesi, kirpos kantamani synnin ees. Totisesti kannoit sairauteni, voimatonna väistyi eestäs kyy. Totisesti olet autuuteni, olet ikikiitokseni syy. Jatketaan yhdessä. Käy yrtti tarhasta polku, vie Golgatalle se.
tuskien. Nyt köyhä syntinen riennä, luo Herran Jeesuksen. Saat rauhan lohdutuksen haavoissa Kristuksen. Se tie vie viimein taivaaseen, mutta tie se on tuskien. Myös laulun oppia uuden saat vielä taivaan. Se taivaassa jo kaipuu, edessä paritsaa. Hän kuoli kaiken näyttäen, mutta tie oli tuskien. Yksi semmonen lapsuudesta asti nouseva, suuri, pitkäperjantaita hyvin paljon määrittävä muisto on se, että meidän kotona aina pitkäperjantaina oltiin vähän enemmän hiljaa kuin normaalisti. Ja sitten me kokoonnuttiin aika lailla kuuntelemaan myös sitten, kun isä lauloi näitä lauluja rokkipapin meiningillä Lielahdissa. Yksi aika vaikuttava laulu, jonka muistan jo ihan pienestä pitäen, on semmoinen, mitä Profide on laulanut. Näin kun hänet tuotiin. Kolmas oli tuomittu, sai paikan keskimmäisen, kun ristit pystytettiin. Veriset näin haavat, näin ruoskan jäljetkin, hän osakseen sai pilkan. Kuulin naurun ihmisten. Tuskan niin suuren, näin hänen kasvoillaan. Sitä naulat ei aikaan saaneet, ei kruunu orjan tappurain.
vei tiensä tuskiin. Hän anteeksi tahtoi antaa, vaikka riippui ristillä. Auringon taa pilveen, näin hänen häipyvän. Maa peittyi pimeyteen ja kalliot järkyivät. Isäni, Jumalani, miks hylkäät poikasi? Näin ristiltä hänen kuulin huutavan tuskissaan. Jälkeen helluntai, sen vihdoin ymmärsin, miks isä hänet hylkäs ja antoi kuolemaan. Nyt tiedän sen ilman tuskia. En pääsis eloiäiseen, vaan hyljättynä isän eestä joutuisin poistumaan.
sydämeni. Vihani muutti hän rakkaudeksi. Vaik hänen ristiin naulitsimme, hän anteeksi antanut on kaikille. Kun mä ajattelen ristiä, kun Jeesus tähtei käy kärsimään. Kun mä ajattelen ristiä, mun paikkani risti olisi vaan, mut vapaana olla mä saan, olla saan, olla saan. Ristiin liittyviä kappaleita on tässä maailmassa onneksi paljon, mutta niitä ei ole koskaan tarpeeksi, koska siitähän meidän tulisi laulaa ja julistaa. Nyt laulan teille laulun, jota en ole laulanut vielä koskaan missään. Ja on sen kanssa nyt yhtä lailla ristin juurella armoa pyytämässä kuin jokainen meistä joka päivä. Tämä laulu on syntynyt erityisesti ajatellen vankeja, jotka on siellä 4 seinän sisässä. Siellä tapahtuu ihmeellisiä asioita. Jeesus tulee ja ottaa syliin. Tänään luokse saavun, Herra etees kaadun. Kuuletko kun tuskaa huutamaa? Katson armon tuojaa, Jeesus ristis suojaa. Kuulen kutsun nousta uudestaan. Vuoda petut haavat, raskaimmatkin taakat. Kaikki tahrat, jotka varjostaa. Rakkaus vielä voittaa, uusi aika koittaa. Kaikki synnit anteeksi annetaan. Tässä elämässä, risti sydämessä, armoasi aina tarvitaan. Tien risteyksessä, Jeesus sydämessä, uuteen suuntaan käännyn uudestaan. Vihaan langenneille, yöhön eksyneille, Jeesus rauhan toivon lahjoittaa. Armon askeleille, rakkautensa teille, eksyneitä kutsuu kuljettaa. Tässä elämässä, risti sydämessä, armoasi aina tarvitaan.
usko uudeksi kasvattaa. Luona armopöydän, hartain mielin pyydän. Rakkaat, sulje suojaan korkeimpaan. Tässä elämässä, risti sydämessä, armoasi aina tarvitaan. Tien risteyksessä, Jeesus sydämessä, uuteen suuntaan käännyn uudestaan. Tien risteyksessä, Jeesus sydämessä, uuteen suuntaan käännyn uudestaan. Sitten olisi Ispen vuoro. En tiedä, on takaa. Joo. Ei se ole päällä. No ei se mitään. Kuuletteko te sinne perälle? Miksi sitä rippaa? Laitko se just pois päältä? No ei se mitään. Kuuluuko tää sen perälle? Ei. Ei kuulu. Tuissa puhutaan mun mikko. Joo. Okei. Kiitos. Kiitos. Niin, kuuluu sitä nyt. Joo, hyvä, kiitos. En tiedä, onko teillä ikinä sellainen kokemus, te olette sitä aina keskipisteenä vai joskus vähän ikään kuin sivussa. Tuli mieleen, että mä saan kokea sen sivussa olemisen joskus. Se on aika koominen hetki, kun ennen kuin kastehetki on alkamassa, itse se kaste. Ja mä teputan siihen vähän niin kuin sivussa sillä lailla ja odotan, että nyt on kello kohta tasan, että päästään aloittamaan tää. Ja vielä tulee sitä lähipiiriä paikalle ja se on hieno nähdä, kun he tervehtii toisiansa. Se on kiva juttu, että he tervehtii toisiansa. Niin se on kyllä uskomatonta, jos mä niin seison tässä, se jengi tulee sisälle ja niillä on sellainen valikoiva näkökenttä. Ne näkee kaikki muut, mutta ne onnistuu sellainen tyylikkäästi aina niin kuin katsoon ohitte, että mä seison siellä sivussa. No ei se mitään, mä kestän sen kyllä. Mä tietysti papin roolissa pääsen kyllä siihen keskipisteeksi, mutta vaikka siis oikeasti siis tärkeintä on tietenkin, että Jeesus on se keskipiste enkä minä. Näitä vähän niin kuin tämmöisiä sivussa olevia henkilöitä, kun te katsotte melkein minkä tahansa evankeliumin 3 viimeistä lukua, niin yksi semmoinen oli Pilatuksen vaimo, joka neuvoi maaherraa aviomiestänsä, että miten se meni se sanat muuta suurin piirtein, että älä koske siihen mieheen. Ja toinen, Jeesushan ei jätä ketään meistä kylmäksi. Ja aika monen kulkusuunta muuttuu ihan täysin. Yksi sellainen oli Simon Kyreneläinen, joka oli menossa muualle. Mutta kas kummaa yhtäkkiä Simon huomasikin kantamansa Jeesuksen ristiä Golgataa kohti. Ja sitten tietenkään tarina ei kerro, mitä muuta Simon jäi miettimään, mutta kulkusuunta muuttui. Ja yksi vielä oli, kuka se nyt sitten olikaan, mulla oli just äsken se kirkkaasti mielessä. Mutta tällaisia täysin viattoman tuntuisia persoonia, jotka yhtäkkiä hetken aikaa ihan kuitenkin tapahtumien keskipisteessä. Kun opetuslapset seisovat ristin juurella ja ihmetteli, miten tässä nyt näin kävi. Ja oletan, että Maria myöskin ihmetteli aika lailla, että ensin ollaan siellä Jerusalemin pääsiäisjuhlilla ja siellä 12-vuotias Jeesus
aika nokkavasti vastaa. Isä ja äiti on hakenut miljoonan ihmisen joukosta, että missä se poika on. Ja sitten kun se löytyy, no minunhan piti olla tuolla. Eikö sä nyt sitä tiennyt? Ja sitten ja vihdoin viime muutaman mutkan kautta ollaan yhtäkkiä ristin juurella. Aina uudelleen kirkon tulisi vaan miettiä samaa, mitä opetuslapset epäilemättä mietti ristin juurella. Mitäs nyt tehdään? Edelleenkin meidän kirkkona, seurakuntana tulee miettiä, mitäs me nyt tehdään. No, te olette pitkänä perjantaina löytäneet korkean paikan leirille. Te olette täällä. Hyvä. Nyt jos teillä on hermoa aikaa, mitä liekkän tässä, kun me elämme jälleen kerran, saamme elää tätä pääsiäisen aikaa. Mikä tahansa evankeliumin 3 viimeistä lukua. Lukekaa se sillä hitaasti. Mä uskon, että se elää jotenkin vielä enemmän juuri nyt pääsiäisen aikaan, jolloin me aina vaan uudelleen saamme kysyä, että Herra, mitäs meidän tulisi tehdä juuri nyt? Mennään ihan lyhyesti vähän taaksepäin. Muutama hetki, kun Jeesus oli Getsemaanessa ja opetuslapset olivat tietenkin torkahtaneet. Ja Jeesus rukoilee, Isä, ota tämä malja pois minulta, mutta tapahtukoon kuitenkin sinun tahtosi. Aika mahtava juttu. Jeesus, Jumalan poika, sanoo, että tapahtukoon sinun tahtosi. Meidän tietysti aikuisuuteen mennessä täytyy jotenkin oppia miettimään, että mitäs mä nyt elämälläni teen, mutta olisiko aika valtava juttu, jos me osaisimme aina vaan uudelleen aamulla, keskellä päivää, illalla mielessämme hiljaa sanoa, Herra, tapahtukoon sinun tahtosi. Jeesuksen tähden meillä on iankaikkisen elämän toivo. Meillä on pettämätön toivo. Joka ikinen päivä. Rukoillaan hetki yhdessä. Herra, sinä yksin näet kaikki ne ajatukset, mitä itse kullakin meillä on mielessämme. Auta meitä jättämään kaikki asiamme sinun jalkoisen juureen. Herra, pidä meistä huolta, anna meille hermoa ja kärsivällisyyttä pysähtyä toistemme viereen ja jaksaa kuunnella toisiamme. Herra, auta meitä kantamaan toisiamme. Näytä sinä meille paikkamme elämässä. Herra, kuule meitä, kun me rukoilemme niin kuin sinä olet meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tässä Isämeidän rukouksessa siinä saattaa kyllä valtavia juttuja. Kun te katsotte tuonne mun taakse ristille, niin ristin juurella on aina tilaa jokaiselle meistä. Nyt mehän olemme pitkäperjantain hengessä ja toimimme aivan oikein. Mutta Poptaksi tässä vetää aika komeasti, että viimeisen biisin myötä ihan saadaan taputtaa, tietysti paitsi Jeesukselle, mutta ihan
millin verran kyllä myöskin Severi. Lauletaan yhdessä. Katsooko hän vielä ikkunasta vain nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaajan näkee palavan? Lausuuko hän vielä syytetylle? Armahdetaan tänään kahleistaan. Antaako hän puhtaat vaatteet ylle, kun syntinen tulee itkien? Sama vanha ristinpuu kaiken ylle kaareutuu. Risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain jäljelle jää. Huomaako hän, kuinka kaiken tuhlaa? Näkeekö sen, kuinka harhailee? Kutsuuko hän silti minut juhlaan? Ja tulla saa kotiin uudestaan. Sama vanha ristinpuu kaiken ylle kaareutuu. Risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain jäljelle jää. Risti vain jäljelle jää. Kiitos näistä yhteisistä aplodeista. Kaikkihan me laulamme. Seuraavakin laulu on yhteislaulu. En tiedä, tiedätkö sitä, mutta kulkeessaan taivaaseen. Isä taivaallinen, sain kasteen lapseksesi. Sinä siirsit minut valoon alta suuren pimeyden. Isä taivaallinen, kutsuit minut omaksesi. Kadotuksen alta armoon kannoit pienen ihmisen. Kristuksen tähden, Jeesuksen tähden, saan aloittaa uudelleen. Kristuksen tähden, Jeesuksen tähden, kulkeassaan taivaaseen. Isä taivaallinen, pyhän tahtos tunnen varmaan. Olen valinnut mä väärin, vaikka tiedän totuuden.
Jeesuksen tähden saan aloittaa uudelleen. Kristuksen tähden, Jeesuksen tähden kulkea saan taivaaseen. Isä taivaallinen, puhdas armon synnin poistaa, kerran ristin puulla kärsit, annoit uuden huomisen. Isä taivaallinen, meille kirkkautesi loistaa, taivaan lasten suuren joukkoon, kutsuit meistä jokaisen. Kristuksen tähden, Jeesuksen tähden saan aloittaa uudelleen. Kristuksen tähden, Jeesuksen tähden kulkea saan taivaaseen. Ylistys olkoon ristiinnaulitun. Henkesi on voimani mun. Ylistys olkoon ristiinnaulitun. Luonasi on kotini mun. Ylistys olkoon ristiinnaulitun. On täällä kateutta ja kodittomuutta, on täällä sotia ja levottomuutta. Niin paljon julmuutta, niin paljon on uhkaa, sen vuoksi tulit tänne. Niin moni meistä täällä häpeää pelkää, ja moni silmä toisen katsettaan väistää. Niin paljon arkuutta, niin moni on vieras, sen vuoksi tulit tänne. Sen vuoksi tänne. Sinä synnyit tähän maailmaan yhdeksi meistä. Sinä tulit, koska välität eksyneistä. Tulit vierelle, aivan lähelle ja ihmisen kohtaan. Sinä synnyit tähän maailmaan yhdeksi meistä. Sinä tulit, koska välität särkyneistä. Tulit vierelle, aivan lähelle ja ihmisen kohtaan. On moni meistä täällä lämpöä vailla ja etsii hyväksyntää hylätyn lailla. Niin paljon haurasta tai kokonaan rikki, sen
sen vuoksi tulit tänne. Niin tahdot Kristus kaikki kadonneet löytää ja koota juhliin syömään elämän leipää. Tuot yhteen yksinäiset, nälkäiset kaikki, sen vuoksi tulit tänne. Sen vuoksi tänne. Sinä synnyit tähän maailmaan yhdeksi meistä. Sinä tulit, koska välität eksyneistä. Kuljet vierelle, aivan lähelle ja ihmisen kohtaa. Sinä synnyit tähän maailmaan yhdeksi meistä. Sinä tulit, koska välität särkyneistä. Kuljet vierelle, aivan lähelle ihmisen kohtaa. Ottakaas paperi käteen. Tää on hetki totuuden, nyt on paha olla. Oman tunnon edessä olen tuomiolla. Näin valkokankaalla muistikuva filmi. Punastuttaa katsoa tuo kaikki omin silmin. Krusifiksin juurella palan alusta. Tehdä jälleen parannuksen. Krusifiksin juurella palan alusta. Alla suuren armahduksen. Miksi en mä elänyt taaskaan ihmisiksi? Syntisäkki ihminen, miksi olen miksi? Kurjuuteni tunnustan, mitä en nyt peitä. Tiedän, ettei Jumalan mua tuumin kivin heitä. Krusifiksin juurella palan alusta. Tehdä jälleen parannuksen. Krusifiksin juurella palan alusta. Alla suuren armahduksen. Minun kurjan syntisen olis tullut kuolla. Minun tulis olla nyt roikkumassa tulla. Jeesus minut pelastit, tiedän hyvin mistä. Kauhun kadotuksesta ja tuli helvetistä. Krusifiksin juurella palan alusta. Tehdä jälleen parannuksen. Krusifiksin juurella palan alusta. Alla suuren armahduksen. Armo peitti oikeuden pelastuksekseni. Ansioton rakkaus minun osakseni. Siksi olen kristitty, Jeesukselle kuulun. Kristityksi ristitty, ei voi luottaa muuhun. Krusifiksin juurella palan alusta. Tehdä jälleen parannuksen. Krusifiksin juurella palan alusta.
suuren armahduksen. Mä aina välillä katselen tonne aurinkoista taivasta. Mä en tiedä näkeekö siitä teidän paikalta, sinun paikaltasi aurinkoista taivasta. Tässä aina pitkä perjantaina sen hiljaisuuden ja ristiinsanoman keskellä myös nousee erilaisia tunteita. Ja yksi suuri on semmoinen kuin suru ja kaipaus. Ja varmaan jos muistelet omia läheisiäsi, jotka ovat pois nukkuneet, niin tässä on aina jotenkin kiteytyneenä niin paljon asioita tähän pitkäperjantaihin. Valmiiksi jo kun mielen laittaa hieman rauhallisemmalle volumelle, niin se yhtäkkiä sitten alkaa resonoimaan jostain muualtakin päin. Ja onhan tuo äskeinen laulu aina näissä tilaisuuksissa laulettava. Ja autolla kun tänne ajoin, niin tajusin, että no eipä tämä taaskaan helppo tilaisuus ole. Että jos nyt miettii, että lapsuudesta asti on katsonut, kun isä tätä pyörittää. Tässä sitä vaan istutaan ja soitellaan. Ehkä elämässäsi on vastaavanlaisia tehtäviä, mitä koet, että sinun on hyvä tehdä. Tänäänkin tälle tilaisuudelle on selkeästi tarkoitus. Sinä olet täällä tänään. Isä sanoi mulle komeasti joskus, että Severi, ala laulaa rockia, kun sä et osaa. Johon mä sitten sanoin, että minä kapinoin ja en kuuntele, isä, sinun kommenttejasi. Mutta tässä yhdessä asiassa mä nyt sitten tottelin häntä ja mä kirjoitin laulun, joka nimi on Hengitän. Ja se on ehkä vähän niin kuin tämmöinen Severi Laakson saman ristin juurelta syntynyt kappale kuin tuo krusifiksin juurella. Ja laulan sen nyt seuraavaksi. Ristin juureen polvistuu. Painan pääni etees sun. Usein kaadun, kompastun. Tiedät kaiken, antaudun. Taakat lasken, tunnustan. Eksyin tieltä olkataan. Armon aarteet aavistan. Vielä sylis kutsuthan. Hengitän ja hiljaa rukoilen. Ymmärrän, et ole etäinen, vaan läsnä olet itse sinä pyhä, kaikki valtias. Tunnet tuskan, haavan sen. Syntitaakan ihmisten. Puolestamme kärsien. Kannoit kuormat, tiedän
ja hiljaa rukoilen. Ymmärrän, et ole ennäinen, vaan läsnä olet itse sinä pyhä, kaikki valtias. Hengitän ja hiljaa rukoilen. Ymmärrän, et ole ennäinen, vaan läsnä olet itse sinä pyhä, kaikki valtias. Kiitos. Tämän illan tämä matka, niin se on ehkä hieman lyhyempi kuin normaalisti taivaan täydeltä illoissa, mutta on ollut kiva laulaa yhdessä ja toivottavasti olet päässyt tässä hetkessä ehkä omista taakoistakin eroon jollain tasolla. Olet voinut tuoda Jeesuksen luo semmoisia taakkoja, mitä sun ei itse tarvitse kantaa. Ja tähän vielä loppuun me laulamme yhdessä laulun Ristin luona. Ja siellä on myöskin semmoinen pienoisevankeliumi, joka lauletaan. Ne on 2 viimeistä. Ja sen sanoman varaan niin jättäydymme tässä ja muistamme toivottavasti sen omassa sisimmässämme, että tarinallahan on jatko-osa. Ja esimerkiksi Viinikassa pääsiäisyönä. Onko Härmälässä pääsiäisyönä vai onko se vain Viinikassa? Viinikassa on pääsiäisyön messu kello 23. Sinne voi mennä riisumaan mustan suruvaatteen tai pukeutumaan valkeaan juhla-asuun ja kuulemaan sen sanoman, että Jeesus ei jäänyt ristille, vaan hän on voittanut kuoleman. Tämä sanoma on sinulle ja minulle tarkoitettu sanoma ja ota se vastaan. Lauletaan yhdessä pienoisevankeliumia ja sitten vielä viimeinen laulu sen jälkeen. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minuun saa elää vaikka kuoleekin. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ennen viimeistä laulua muistutan vielä yhteisvastuukeräyksestä, joka kerätään tuolla ovella koriin. Siellä on hippa sitä vastaanottamassa, jos haluat lahjasi antaa. Ja luetaan vielä yhteen ääneen
Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ristin luona. Ristin luona kiusatulla, langenneella vaivatulla, paras paikka on, paras paikka on. Siksi älä koskaan lähde, älä minkään synnin tähden, ristin luota pois, ristin luota pois, ristin luona ainoastaan, synnin turmelusta vastaan, voitto saatu on. Ristin luona ainoastaan, Isä armahtavi lastaan, rauhan julistaa, rauhan julistaa. Ristin luona kiusatulla, paras paikka. Ristin luona pohja kestää, armo kun omasta kestää, kauhun kuiluihin, kauhun kuiluihin. Ristin luona lepo voittaa, toivo epätoivon voittaa, sydän puhdistuu, sydän puhdistuu. Ristin luona ainoastaan, synnin turmelusta vastaan, voitto saatu on. Ristin luona ainoastaan, Isä armahtavi lastaan, rauhan julistaa, rauhan julistaa. Ristin luona kiusatulla, paras paikka on. Kiitos. Lähtekää rauhassa. Pääsiäisaikaa elämään. Siunausta.